Laulakaa Herralle uusi laulu. Hän on tehnyt ihmeellisiä tekoja. Hänen oikea kätensä, hänen pyhä voimansa on tuonut voiton. Jesajan kirjasta. Vanhurskauden hedelmänä on oleva rauha. Siitä kasvaa levollinen luottamus, turvallisuus, joka kestää iäti. Kaikkivaltias Jumala, sinä olet lähettänyt totuuden hengen valoksi pimeyteemme, niin että pysyisimme oikeuden ja vanhurskauden tiellä. Avaa meille sanasi ja opeta meitä tuntemaan Kristuksen rakkaus. Tätä rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Roomalaiskirjeestä. Jos siis teissä asuu Jumalan henki, hänen, joka herätti Jeesuksen kuolleista, niin hän, joka herätti Kristuksen kuolleista, on tekevä eläviksi myös teidän kuolevaiset ruumiinne, teissä asuvan henkensä voimalla. Siunatkoon sinua kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.